Hurei! Pienimuotoinen esittely itsestäni näin videon merkeissä. Eli mä oon Hämäläisen Anna, 22-vuotias pikajuoksija. Edustan Seinäjoen seudun urheilijoita. Pikajuoksun aloitin noin 16-vuotiaana. Ja samana vuonna kun aloitin, eli 16 kesäisenä 2010 vuonna, voitin myös ensimmäisen kerran Kalevan kisojen kultamitalin 200 metriltä. 2011 sama juttu, tuli mestaruus. Sen jälkeen tuli pieniä alamäkiä ja huolia. Urheiluun tuli vähän taukoa muutama vuosi, mutta nyt ollaan taas takaisin kilparadoilla. Viime kesänä onnistui oikein kunnolla ja tuli tuplamestaruus 100 ja 200 metriltä Kalevan kisoissa ja katsotaan mitä tulevaisuus tuo tullessaan. Nykyään asun Helsingissä, opiskelen tässä urheilun ohessa vielä sitten parturikampaajaksi. Ja tässä tulevien kuukausien aikana olisi tarkoitus kuvailla vähän videota ja kirjoitella, että millaista tämä mun arki ja treenailu on. Pienimuotoisia treenivinkkejä myös pitäisi pistellä ja katsotaan mitä mä teille keksin.